Hei Sininen, tulisitko kanssani tutkimaan Poluksesta löytyneitä asioita? Kyllähän minä voisin tulla. Tummanpunainen, tulisitko kanssani ostamaan Mountain Devin? Äijä, totta kai tulen. No niin, täällä sitä ollaan. Herran Jumala, tummanpunainen, mitä sinulle tehtiin? Punainen, sinäkö sen teit? Mitä sinulle on tapahtunut? Oi voi. Run. Ovi auki! Ovi auki tai tapahtuu hirveitä! Oi voi. Kääk, onko tuo punainen? Voi ei, tähän kaikkeen on vain yksi ratkaisu. Älä edes harkitse sitä, koralli. Sinä pidät suusi kiinni, Sininen. Ei. Älä tee sitä.